Henriksson, oikea urheiluselostaja, joka selostaa parhaansa mukaan kilpailua. Nauttikaa, rakkaat ihmiset. Tämä on Nelosen korkkarin juoksu. Ensimmäinen erä lähtee siis käytiin ja näin tullaan sisärata, rata 2, numerolla 4. Jonna Kokkinen vie voiton ensimmäisessä erässä ja voittaja aina jokaisessa. Seuraava alkuerä, erä 2, on ilmeisesti valmiina alkamaan ja kerrotaan sen verran myöskin, että siellä pyydetään juoksijoita aina seuraavaan erään valmistautumaan lähtöön. Ja ehditäänkö me esitellä myöskin kilpailijat? Ehditään varmaankin. Elikkä tähän kakkoserään. Numerolla 6 Anna Tesle, numerolla 7 Jenni Rantala, numerolla 8 Anna Baadi, numerolla 9 Daniela Böling ja numerolla 10 Annukka Jarva. Siinä seuraa kaikilla naisilla, joilla menee sen yli myöskin. Katsotaan, miten lähdetään kakkoserään. Sieltä tullaan. Hyvin lähtee. Sitten ulkona lähtee luokkeelle. Ehkä polvet koukussa kipitystä, mutta tämähän on niinku todellista urheilua. Ja urheilu juhlaa. Erä 3. Ja hyvin starttaa. Numero on 15. Tämä laatuu. Rukkeus ja 16. Tämä loma pidetään tämän erään voittoja. Ja ilmeisesti myöskään doping-testejä ei näissäkin tuossa järjestetä. Voisi olettaa kisojen olevan melko lailla puhtaat. Ja näin tullaan. Numero 17 painelee Heikki Hämäläinen, jotta ylivoimaisen voiton. Ja ilmeisesti siellä on erä jo valmiina alkamaan, joten ei se pistä sen enempää korkokenkiä historiasta. Kerron kohta teille. Siis on korkokenkiä ensin käytty, mutta nämä naiset, joille korkkarit ovat tuvunut kuin lekkarit, ja hyvin tulee sen voin tulemaan rataan vuonna 22 painaa Riikka Vaatuseeni, mutta tää tullaan puhattuna! Tullaan sisään rataansa, oikein voimakkaisen kirmaa 31, Satu Tuhola. Ja Satu on tällä hetkellä piikki painalla, mutta piikki antaa periksi ja lopussa puristaa sitten. Nyt mennään maalikameran kuvaan. Hieman lähdössä konkurrointia ulkorata toinen kohtia, mutta nyt tullaan lujaa ja keskiradat, niin kuin oikealaissakin keskiradat ovat aivan kovia. Kuntelmaa kuin Pekinissä, sitten tullaan ulkoa kovaa ja heittäydytään maaliin ja tullaan voittoon. Maria Böling, Kirsi Uskonen, Anna Sarkimaa, Niina Jakuli ja Marja-Leena Holopainen tässä edessä. Lähettäjä on valmiina. Pistooli nousee. Ja lähettää juoksijan kattaan. Sitten sisäradalta vähän kompuroiden tulee. Sitten kun on Kirsi Huttunen on voittaja ja loistava. 42 Tarja Pölkki. 43 Pirjo Sarkkinen. 44 Maarit Kautto. 46 Ulriikka Vuotila ja 47 Janne Kevon Ven. Siinä 5 urheaa. Pistolla lähettää juoksia liikkeelle ja keskiradalta tullaan jälkeen. Sisäradalla ehkä juoksun lihaksikkain. Totta, todella lähdössä on ja 57 Sanna Hagelström. Erää on valmiina lähtenä.
Matka, niin nyt on lähtee toimina. Tähän edään. Alkuerän vaiheessa siis mennään edelleen voittajat suoraan välieriin. Aikavertailu on tarjota. Ja nyt lähtee pampua, että liikkeelle hyvä säädöjohtaja Kati Vandel. Kuinka vai juoksee, joka tosi etkisellä ei muista keskittyy. Tää hameessaan kiinni juostessaan, ilmeisesti tämä on joku aivan uusi kyli. No, se on kuitenkin sen verran tehokas kyli, että sillä voittaa tämä erä. Kati Vandel. Ei edelleen soittu, ei kuulla jokin Kettunen tässä edessä. Keskirannat jälleen kovassa vauhdissa. Erittäin hienosti tuen AKK-kuitin naisten ja urkulaisten 100 metrillä 71. Maria Vehtonen ottaa ylivoimaisen voiton ja kyllä se vaan niin on, että hymyili siellä lähti. Ja välieristä sitten viisi parasta. Siitä löytyvät finaaliin sisäravalta tullaan lujaa. Ja todella lujaa. Ylikkäyssä kussa kaupussaan painelee. 83 Sari Rissala. Ja Rissala vie yksi voimaisen voiton. Sisäradalta tullaan todella lujaa. Numerolla 90 tulee Liisa Hartsela ja ottaa ylivoimaisen voiton tässä erässä. Hieno juoksu kaikilta. Ja Alanen. Ja Pistodon keikäisellä kisaradalla voi kippuhentää, mutta ei muuta loppuun asti, loppuun asti. Tässä saattaa tapahtua mitä vain, Rekin ja Blum tulee hyvin, mutta tuleeko lopussa? Kyllä tulee, yllätys. Kolme naista liikkeelle. Hyvin tullaan keskiradalla vahvasti. Vahvasti tulee. Pia Aaltonen. Kyllä. Ja taitaa olla niin, että Pia nimi menee tämä juoksun voitto. Hienosti kravaatti naulassa painelee ja ottaa tämän erään voitto.